otat. Tehdään tästä tämmönen jouluinen K-piparjumppa. Ja otetaan tämmönen palanen tästä. Ja sitten laitetaan tonne kielen tonne. Pistäpäs kieli vasten tuota piparia. Missä se pipari on? Heti se. Ja pidä sitä kiinni. Pidä kiinni, pidä kiinni. Pidä kiinni kielellä. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sit syö se. Hyvä. Laitetaanpa uudestaan. Käännä päätä vähän tuohon päin. Näkyy hyvin. Noniin. Sitten laitetaan taas tonne kieli siihen piparia vasten. Pidä kiinni. 1, 2, 3, 4, 5 ja syö. Vieläkin harjoitellaan vähän. Hehe. Sitten tuohon. Nyt sulla on liian ees kieli. Pikkusen taakse. Hyvä, just noin. 1, 2, 3, 4, 5 ja syö. Ja sitten tehdään se, mitä mä laitan sinne sen piparin. Ja sit sano, pistä kieli siihen. Ja sit sano ko. Ko. Ja tee kettu. Kettu. Hyvä! Ei, just noin. Sit syö. Se oli K-jumppa. Sanotaanko vielä Evitä hyvää joulua? Hyvää joulua. Hyvää joulua kaikille.